Eli tervetuloa. Moi. Meillä on tänään sellainen aihe, josta mä itse en tiedä paljon. En ole hyvä puutarhanhoitaja. Oletko sinä? No niin, meitä on kaksi spesialistia tässä. Joo, mä en ole ihan hirveän kiinnostunut puutarhanhoidosta, mutta kuitenkin mulla on iso piha ja aina täytyy tehdä hommia siellä. Niin, tässä on muutama kysymys ja sä voit oikeastaan katsoa tuosta, mihin sä haluaisit vastata. Varmaan nyt ainakin toi ensin, että mikä on sun suhde puutarhanhoitoon? Onko sulla jotakin kokemuksia? Tai? No, Kotimaassa meidän perheessä oli pieni mökki. Mm-hmm. Ja mökin lähellä on pieni alue, eli 14 vuotta. Ei vähän enemmän. Ja kyllä me kasvoimme perunoita, tomaatteja, kurkkuja ja niin edelleen, mutta myös kasvoimme kukkia ja puita, luumupuita ja perunapuita, pari puuta. Joo. Ja ei omenapuita. En muista, ehkä yksi tai. Joo. Joo, ehkä oli. Ja oli vadelmapensaita ja mitä on. Ja siis kyllä mä autoin vanhemmille. Sä autoit vanhempia, okei, joo. Vanhempia. Joo, kyllä, joo. Eli tämä on aika tyypillinen, mä oon kuullut aika monelta, että on tällaisia tiettyjä pieniä alueita. Ja myös täällä Lahdessa on. Oletko nähnyt siirtolapuutarha tai sellainen? Siirtolapuutarha. Joo, tai sellainen pieni pelto tuolla aika lähellä minun kotia, niin siellä monet kasvattaa tilliä ja persiliaa ja kukkia ja perunaa ja heillä on, he vuokraavat sieltä semmoisen pienen alueen. En tiedä. Okei, joo. No onko sulla nyt puutarha tai parveke tai onko sulla sisällä kotona kukkia? Nyt ei ole, koska asun kerrostalossa. Mutta kesäkuun lopussa me muutamme rivitalon ja siellä on pieni piha. Mm-hmm. Ja toivon, että voin hoitaa pihan alueita. Eli haluan kasvaa vähän kukkia. Haluatko sä tehdä sellaisia niin kuin kukkapenkkejä sinne vai haluatko sä kasvattaa kukkia sillä tavalla, että sä leikkaat ja tuot sisälle? Ehkä haluaisin kasvattaa vain pihalla. Joo, pihakukkia. Ihan. Se on kukkapenkki. Sä haluat tehdä kauniita kukkapenkkejä. Siellä tuossa on yksi tollainen puska tai kukka. Pieni kukka, mutta se en tiedä, onko se hoidettu. Se on vähän villin näköinen, että ehkä se ei ole kukkapenkki. Mutta monella on, mullakin on paljon ystäviä, jotka ovat viherpeukaloita. He tekevät kauniita ja ne, kun ne keväällä alkavat kukkia, niin yksi sarja kukkia nousee. Ja sitten kun yksi sarja kuolee, toiset tulevat. Ja koko kesän on hienot kauniit kukkapenkit. Mulla ei ole tätä taitoa ollenkaan ja en ole sillä tavalla kauhean innostunutkaan siitä puutarhanhoidosta ollut koskaan. No, kun sä olet pihalla, niin mitä sä teet pihalla? Ensiksi pitää
En osa sanoa, koska en tiedä verbiä. Pitää tehdä, että multa on möyhiä. Sun pitää niin kun tehdä möyhiä tai semmoinen sana, mitä sille mullalle täytyy tehdä, niin siitä tulee kuohkea. Se on vähän kuin kermavaahto. Kun sä vatkaat kermaa, niin siitä tulee kuohkea. Ja saman sä teet mullalle. Ja ehkä toi möyhiä on hyvä sana. Se on möyhiä multaa. Joo, pitää antaa vettä. Joo. Ja sitten voimme kasvattaa kukkia. Joo. Annatko sä niille jotain lannoitteita? Mitä tarkoittaa? Se on esimerkiksi kanan kakkaa tai jotakin valkosta. No joo, kun aikaisemmin joo, me kautsimme lannoitteita, jos haluamme, että perunat kasvat enemmän tai tomaatti. Enemmän tai nopeammin. Onko sulla joskus ollut kasvihuonetta? Ei. Joo, Suomessa se on ihan hyvä ja varmaan Venäjällä myöskin, koska voi olla, että ei ole niin paljon lämpimiä päiviä, niin sitten keväällä esimerkiksi tomaatit, ne kasvaa nopeammin, jos niillä on lämmin paikka, joku kasvihuone. No vanhemmilla ikkunan lautalla keväällä oli paikka, jossa tomaatit ja muita kasveja kasvaa. Nyt kun sä sanot, niin mä muistan joskus, kun mä olin, tai silloin kun mun lapset oli ihan pieniä, niin mä myös kasvatin vehnän orasta ja sellaisia erilaisia yrttejä, mutta nyt en moneen vuoteen enää ole kasvattanut. Mä söin näitä. Mutta jos mulla on sisäkukkia, jos mulla on täällä kotona sisällä jotakin kukkia, niin mä en tiedä, onko se tämä talo. Tämä talo on ehkä vähän pimeä tai sitten mä en osaa hoitaa, mutta mä saan usein kaikki kukat kuolemaan, jos ne on sisäkukkia. Et ulkona joskus pysyy paremmin hengissä. Ja mä en osaa hoitaa, mutta haluan yrittää. Joo. Kukkia tai kasveja. Joo. No mitä sä ajattelet, minkä tyyppiset ihmiset tykkää puutarhan hoidosta? Hyvät ihmiset. ihmiset, jotka pitävät luontoa. Ja ehkä jotka hymyilevät useammin kuin toisia ihmisiä. No, ehkä. Se on mun mieli. Joo. Mä kun mietin, niin tosiaan mun pappa oli kova hoitamaan puutarhaa. Mun äiti ei ehkä nuorena ollut niin, mutta nyt heillä on myös iso piha, niin hän hoitaa sitä nyt aika paljon, mutta ehkä se sopii sellaisille ihmisille, jotka tarvitsevat sitä semmoista rentoutumista ja tykkäävät tehdä käsillään jotakin konkreettista. Mitä sä ajattelet, millainen vaikutus sillä on? Miten se vaikuttaa, kun joku hoitaa puutarhaa? Minusta se on positiivinen vaikutus, koska ihminen teki töitä ja sitten hän voi nähdä tulos. Ja jos tämä tulos on kauniit kukit, minusta tuli hyvä olo. Kyllä, joo. On kiva katsella. On ihana katsoa kaunista puutarhaa, vaikka ei itse osaa sitä tehdä, niin jos joku toinen on nähnyt vaivaa ja tehnyt
kauniin puutarhan, niin siitä tulee hyvä mieli, hyvä olo. Joo. No, mitä asioita siellä puutarhassa, jos sulla on nyt rivitalo tulossa, muutatte rivitaloon, niin mitä asioita sun mielestä siellä on mahdollista tehdä ja mitä on pakko tehdä? Oh, no minusta pakko tehdä, pitää leikata ruokoa. Mm-hmm. Ja minusta meillä on mahdollisuus kasvattaa kukkia. Mm-hmm. Mutta nyt en ole varma, mitä sinä sanot. Joo, kyllä varmaan. Ja rivitalon pihassa ihan varmasti pystyy kasvattamaan tomaattia tai ehkä kurpitsaa tai jotakin sellaista. Ja yrttejä varmasti pystyy kasvattaa myös. Minusta ei saa kasvattaa puita. Pitää kysyä isännöitsellä. Voi olla mahdollista. Mä juuri tänään kävin hammaslääkärissä ja kävelin tuolta kotiin ja mä katsoin yhden rivitalon pihassa oli iso koivu ja se näytti siltä, että se on myöhemmin istutettu siihen, mutta en tiedä. Voi olla, että olet oikeassa, että täytyy kysyä isännöitsijältä, että saako kasvattaa puita. On ehkä näin. Millainen henkilö on viherpeukalo? No, ihminen, joka pitää kasveista. Mm. Ja joka haluaa soijaa kasveja. Okei, joo, kyllä varmaan. Mutta viherpeukalo on myös sellainen, joka on hyvä kasvien kanssa, eli ei niin kuin minä, joka saa kaikki kasvit kuolemaan, vaan viherpeukalo, tämä on siis peukalo, peukku, ja sitten kun hän on viherpeukalo, niin hän kaikki kukat nauttivat ja kasvavat hyvin ja ovat kauniit. Selvä, kasvien asiantuntija. Joo, kyllä, kyllä. Juuri näin. Eli sä et myöskään tunnusta, että sä olisit viherpeukalo ainakaan vielä. Ehkä tulevaisuudessa. Joo, katsotaan. Joo. No, sit mulla on tässä muutamia kysymyksiä. Haluaisitko kertoa jostakin näistä? No, mulla on pieni suunnitelma. Kun me muutamme, meidän kukkakaupoihin ja kysyn myyjältä. Joo. Ja mä sanon, että jos ei ole osa mitään, mitä te voitte neuvoa? Joo. miten voisin kasvattaa, jos mulla ei ole isoa kokemusta? Joo. Miten voisin kasvattaa tai perustaa pihan pienellä kokemuksella? No joo. Ja varmaan kannattaa ostaa ensin sellaisia helppohoitoisia kukkia. Mulla on ehkä helppoa, koska mulla on vanha piha. Tässä on pihakukat, jotka ovat olleet varmaan 50 vuotta tässä pihassa, niin sitten täytyy vaan katsoa, että löytyykö niille joku apu tai tarvitseeko niitä lannoittaa, mutta mulla on myös nyt tänä vuonna lapsi on hoitanut pihaa, kun me olemme myymässä tätä asuntoa, niin hän on käynyt siellä sitten vähän tekemässä ja se on ihan hyvän näköinen nyt tällä hetkellä. Joo. Ja sitten mä haluaisin lisätä vielä, jos kun myyjä neuvoa mulle jotain. Ja sitten mun pitää ostaa lisää multa, jolla on mineraaleja tai mineraalin aineita kasvipenkille. Joo. Se voi olla sellainen niin kuin kukkapenkki. Tai sitten mikähän se on, se voi olla ehkä sitten kasvimaa, pieni kasvimaa, niin kasvimaalle ja kukkapenkille. Kyllä.
Joo, okei. No sit, ootko sä kuullut tällaisen vanhan kiinalaisen viisauden, että mikään ei ole niin tärkeää kuin puutarhanhoito, eikä sekään ole tärkeää. Tässä on muutama kuva puutarhasta. Ja jos haluat kysyä jotakin sanoja, tiedätkö kaikki sanat täältä? Tuolta saa vettä ja tuolla on vettä, tulee sieltä lammen pohjasta. Tiedätkö mitä nämä on? En muista sanoa. Toi on kaivo, on tämä. Oletko juonut kaivovettä? Kyllä, kun olin lapsena. Joo. Mummolla. Joo. Ja siltä on varmasti tuttu sana, mutta sitten toimissa tulee vettä. Esimerkiksi tuolla Vesijärven, Pikkuvesijärven rannassa on vesiurut ja siellä on tämä. Se ei ole fontan, vaan mikäs? Mikäs nimi? En tiedä, en muista. Suihkulähde. Se on suihkulähde. Niin aika monella on pihassa jotakin tällaisia koristeita. Mulla on mökillä kaivo, mutta ei täällä kaupungissa. Ja siltakin voisi olla kiva, jos on oikein iso piha ja paljon siellä tilaa, mihin voi sitten laittaa ehkä koristesillan. Ja sitten joissakin pihoissa on pieni suihkulähde. Sä haluat nyt kauniin puutarhan. Ja mä olen ehkä sun ystävä tai joku tuttava. Mitä sä sanot? Pieni suunnitelma. Okei. Mä haluan kasvattaa kukkia ja pensaita ja hedelmäpuita. Ja mun pitää ensiksi ostaa kaikki puita ja pensaita. Ja sitten, kun sulla on aika, voisitko tulla ja auttaa mua, okay. Jos sulla on kokemus. Mutta sitten kesällä, kun saimme marjoja ja hedelmiä, tervetuloa mulle. Mä kutsun sua. Tervetuloa. Yhdessä. Joo, tervetuloa kesällä meille. Mä tarjoan sulle. Mikä se on, kun on, sä teet ystävän kanssa yhdessä? Teillä on, te teette kaikkea pihassa. Siivoatte, laitatte multaa ja istutatte kukkia ja lannotatte. Niin mikä se on, jos on ystäviä yhdessä tekemässä töitä? Tiimitöitä? En tiedä. No joo, se voisi olla tiimityötä, mutta siitä ei saa palkkaa, niin silloin se on talkoot. Onko tuttu sana? Ei tuttu. Okei, joo. Jos mä kutsun sinut vaikka mun pihaan tekemään yhdessä jotakin siivoustyötä, taikka sitten jos on esimerkiksi vaikka muuttotilanne, niin ne ovat talkoot. Se on työ, joka on ilmainen? Joo. Sinä vain autat ystävä? Kyllä. Ja voi olla, että mä tarjoan makkaraa ja ehkä olutta tai jotakin pientä syötävää siellä. Niin se on semmoinen talkoot. No tässä on nyt sun puutarha. Sulla on tosi iso sirtola puutarha tässä. Ja tuolla on vähän lannoitteita ja hanskat ja ehkä siemeniä ja tässä on vettä. Sun puutarhassa on nyt tosi paljon työtä ja sun täytyy tehdä se työ. Mä olen taas sun ystävä tai tuttava. Mitä sä sanot? Voi olla, että sulla on työpäivä jo takana tai sitten sun täytyy nyt mennä tekemään töitä. Mun täytyy tehdä töitä ja mistä kysymys? Joo, niin sä mitä sä sanot
Voi olla, että sä olet tosi väsynyt töiden jälkeen. Sä olet koko päivän ehkä kastellut peltoa tai kylvänyt tai laittanut lannotetta tai jotakin. Aha, ja mitä minä sanon sen jälkeen? Joo, vaikka näin. Okei. Tänään mulla oli tosi raskas päivä, koska minä tein paljon töitä mun puutarhassani. Ja toivon, että kaikki kasvit kasvattavat. Ja en tiedä, mitä vielä. Ehkä ensi vuonna ratkaisen, että en halua hoitaa puutarhaa, koska tänään olen tosi väsynyt. Joo, ei enää ikinä. Mä myyn mun puutarhan. Ensi vuonna en enää halua tehdä näin paljon töitä. Joo, sulla on kyllä kieltämättä aika iso pelto tuossa. No, taas katsotaan. Jos kaikki kasvit kasvavat ja sitten sain marjoja tai kauniita kukkia, siis tuli iloa ja sitten ensi vuonna taas mä... Unohdat sen, että oli paljon kyllä, työtä. Kyllä, unohdan huonoja juttuja joo ja ratkaisen jatkaa. Joo, nyt sä käytit kaksi kertaa tuota sanaa ratkaista, ja sehän on hyvä, jos sä niinku ratkaiset jonkun ongelman, mutta ehkä tässä tilanteessa voi olla parempi, että sä sanot, että mä päätän jatkaa. Aha. Se on niinku se, että sun prosessi on päässä ja sitten sä teet päätöksen, mutta ratkaista on ehkä sitten enemmänkin sellainen ihan konkreettinen ongelma. Sulla on vaikka ristisana tehtävä tai matemaattinen ongelma tai tietokoneella sä teet jotain koodia ja sä ratkaiset sen tilanteen, niin sinne se sopii kyllä paremmin, mutta ehkä tässä tilanteessa toi päättää sopii paremmin. No, tässä on nyt se, mikä aina kasvien kanssa käy. Mulle tapahtuu tämä aina. Nämä kukat ovat lakastuneet lakattua tai sitten lehdet ovat pudonneet. Mitä sä teet, kun kukat lakastuvat tai lehdet putoavat? Mitä verbi? Siivota piha. Pitää kaikki kasvit poistaa. Mm. Ja tehdä niin, että muuta on sama kuin koho. Oliko se möyhiä? Möyhiä, ihan. Möyhiä multa, kyllä. Ja tuossa on harava ja kottikärryt, niin sitten sä haravoit ja keräät lehdet ehkä kottikärryn. Mihin sä viet lehdet, kuolleet lehdet? No, minusta se on biojäteet. Joo, se voi olla biojäteastia tai sitten, jos sä asut omakotitalossa, voi olla sun rivitalossa myös, on komposti. Komposti. Kompostilaatikko? Joo. Kyllä. Tai sitten jonnekin peräkärryllä kaatopaikalle, jos on oikein paljon niitä. No, sulla on tässä nyt multaa, lapio. Tuossa on lapio, tuolla näkyy harava ja tässä on, en tiedä onko tämä multaa vai hiekkaa, mutta jotakin maata. Ja sitten täällä on erilaisia, siellä on kukkalapio ja tuossa on kastelukannu ja siemeniä. Mitä sä teet niillä?
Mikä verbi, kun mä haluan, kun siemet tulivat multaan? Mikä verbi? Mä kylvän. Sä voit sanoa, että mä kylvän siemenet multaan. Tai sitten, tää on oikeastaan sellainen, mitä maanviljelijä tekee, jos tuossa pitää olla ällä vielä. Maanviljelijä kylvää esimerkiksi vehnää, ohraa, kauraa, ruista. Mutta sitten jos sulla on esimerkiksi yksi kukan siemen, auringon kukan siemen, niin sä voit sanoa myös istuttaa. Istuttaa. Aha, okei. Okay. Jos mulla on multa, lapio, harva ja siemen, siemeniä, ja siis se tarkoittaa, että tuli kevät. Joo. Ja pitää istuttaa kukia. Ja tuli aika, kun mun pitää tehdä paljon töitä. Myöhään muuta ja sitten pitää kylvää siemeniä muuta. Pitää antaa vettä. Taas on muista verbi. Kastella. Pitää kastella usein minusta, jos ei ole. Jos ei saada, joo, jos kuuma kesä. Ja sitten pitää tehdä valokuvia. Totta kai täytyy ottaa kuvia. Ja pitää kutsua ystäviä ja sukulaisia. Ja mikä verbi, jos minä haluan sanoa, minä olen tosi hyvä tuttu, koska mulla on kasvojen kukia. Ja esitellä ne heille. Kyllä. Eli sä olet ylpeä ja sä esittelet niitä heille. Sitten jos sulla kasvaa, tiedätkö, voikukka, se keltainen kukka, kukaan ei halua ruoholle tai kukkapuskaan. Ne on sellaisia, suomeksi puhutaan, tiedätkö sanan rikkaruoho? Sellainen, mitä kun sulla on kaunis kukkapenkki ja siellä kasvaa kasveja, jotka eivät ole hyviä, ottavat kaiken energian. Pitää poistaa. Joo. Niin niille on olemassa sellainen sana kuin kitkeä. Ja rikkaruoho on se negatiivinen kasvi, joka ottaa kaiken energian sun kaunilta kukilta. Niin mitä sä teet rikkaruohoille? Minä poistan multalta. Joo, sä kitket tai poistat. Joo, voit sä sanoa poistaakin. Mutta oikea sana, tarkka sana on kitkeä. Joo. Eli kitkeä rikkaruohot on se, mitä tavallisesti lapset joutuvat tätä tekemään ja lapset eivät tykkää siitä kovin paljon. Koska se on helppo työ, mutta se on aika hidasta. No, tässä on sun kukkapelto ja sitten sun rivitalossa on aika iso nurmikko siellä takana, niin mitä sä teet sun nurmikolle ja sun kukille? Sitten joka kerta, joka kuukausi ehkä, en tiedä, leikata nurmikkoa. Ja se on ongelma, jos ei ole laitetta. Mikä nimi? Ruohonleikkuri. Ruohonleikkuri. Pitää olla ruohonleikkuri tai sitten, no joo, ehkä sitä ei voi käsin tehdä. Tuossa on toi toinen on sirppi. Toi on sirppi ja tämä on ruohonleikkuri. Tämä on tällainen traditionaalinen käsiruohonleikkuri ja se ehkä rivitalo riittää. Mutta miten pitää
mitä pitää tehdä, jos mulla on pieni, tosi pieni piha ja minusta ei tarvitse ostaa rohun leikuri. Mitä ihmiset tekevät? Joo, mä en itse asiassa tiedä, ostavatko ihmiset rivitalossa omat ruohonleikkurit vai voiko olla taloyhtiöllä yhteinen. Täytyy kysyä, mulla on pari ystävää asuu rivitalossa, mutta mä en tiedä, onko heillä oma ruohonleikkuri vai onko heillä yhteinen. 14. Koska jos oma kotitalo, se on ymmärtävä asia, pitää ostaa. Joo, ja meillä on tässä myös, koska tämä on paritalo, niin meillä on aina ollut yhteinen ruohonleikkuri. Nyt meillä on akkukäyttöinen. Se on aika kiva, koska siitä ei tule paljon ääniä. Se on aika hiljainen. Mikä toinen? Sitten voi olla, niin kun, se on sellainen, onko se kaksi tahti? Se on niin kuin bensiiniä, mutta se on sellaista, niin kuin mopedi käyttää mopon bensiiniä samanlaista. Niin se oli niin kuin bensiinikäyttöinen oli se aikaisemmin, mutta nyt on akku. Joo. Ruohonleikkurit ei ole kalliita, mutta ne aika paljon ottavat tilaa, jos ei ole isoa varastoa, niin voisi olla hyvä idea, että rivitalossa olisi yhteinen. No nyt sulla on pieni ongelma sun pihalla. Sulla on tällaisia eläimiä siellä. Tuhohyönteinen on niin kuin nimi yhdessä, mutta mä en tiedä, mitä nämä ovat. Mitäs tiedätkö sä? En tiedä, mitä pitää tehdä. Mä luulen, jos mulla on sama ongelma, mun pitää löydä tietoa netistä tai kysyä myyjältä, eli joku kasvikauppan myyjältä. Minusta on joku aineita, huonoja aineita, jotka voivat auttaa. Joo, en ole ihan varma, onko nämä muurahaisia. Nämä on jotakin. En tiedä, mitä nämä ylhäällä on. Etanat, monet eivät tykkää etanoista, ja on uusia lajeja tulevat tuolta jostakin etelästä, joita Suomessa ei ole aikaisemmin ollut, ja ne ovat isoja, ja ne syövät kaikki kukat ja kasvit. Ja niihin on erilaisia. Joku on laittanut esimerkiksi kipon lautasen ja siihen olutta. Etanat tykkäävät oluesta, ne menevät juomaan sinne ja sitten ne hukkuvat. Ja sitten ne voi tappaa. Mutta niihin on erilaisia metodeja, millä niitä saa sitten pois. Mutta nämä ovat, tuhohyönteiset ovat ikäviä, kun ne tekevät reikiä sun kukkiin. Tässä on nyt se komposti. Oliko sulla kotona silloin, kun olet ollut lapsi, niin oliko teillä komposti? Vanhemmilla oli kompostilaatikko, ja joka syksy kaikki kasvit ja okset he siirtivät laatikon, ja sitten keväällä he käyttivät tätä ainetta. Joo, eli he keräsivät kaikki oksat ja lehtijätteet ja kasvijätteet kompostiin, ja sitten myöhemmin he käyttivät sitä multana. Siihen on verbi. Mitä lehdet tekevät, kun ne ovat vanhoja, niistä tulee multaa, niin tiedätkö, mikä verbi? En tiedä.
Se on helppo verbi, se on maatua. Eli ne lehdet maatuvat, niistä tulee maata. Hmm. Lehdet maatuu siellä ja sitten niistä tulee multaa. Mustaa multaa ja ne ravitsevat, antavat ravintoa kasville. Katsotaan, onko meillä vielä. No nyt sulla on vielä lisää töitä. Sulla on 40 omenapuuta. Mitä sä teet niille? No jos mulla on 40 omenapuuta, siis... Kaadat ne. Jo, joka vuosi mä otin omenoita puista, ehkä ystävien kanssa ja sukulaisten kanssa, koska tosi paljon töitä. Mm. Mä kutsuin tuttuja ihmisiä ja he auttavat. Muistatko sanan? Mikä se oli? Talko. Joo. Kyllä. Talkoisin. Kyllä. Ja sitten mä laitan joku jamie, omena hillo. Mm-hmm. Ja myös antaa ystäville ja sukulaisille omenoita. Ja mitä me teemme vielä? Me laitamme omenapiirakka. Joo. Ja ehkä me teemme mehua. Joo, se on hyvä. Kyllä. Hyvä joo. Idea. Omena mehu on tosi ihanaa. Mulla on 4 omenapuuta. Ja noin joka toinen vuosi tulee ihan hirveän paljon omenoita. Ja aina syksyllä mä teen myös tosi paljon omenapiirakkaa. Ja mä en itse tee omenamehua, mutta sellainen kun sen käy, täällä on sellaisia mehupaikkoja, missä voi tehdä omenamehua. Ja se omenan oma sokeri on riittävä, ei tarvitse mitään tosi hyvää mehua, ihan parasta. Mm-hmm. Mitä nämä omenapuut tekee tässä nyt? Nyt ei vielä, kun mä katson tuonne pihalle, niin ei vielä tapahdu mitään. Puille tuli kukia, en muista nimi. Se on... Kukkivat. Niin, kukkivat. Se on helppo. Ne kukki. Kukat kukkivat. Kukkivat. Joo. Ja vielä kun... mitä sanoa, kun olin lapsena, omenoista me teimme kuivat omenat, eli leikasimme ja sitten kuivaimme. Kuivatimme omenoita. Joo, et enää tee sitä. Joo. Mä joskus tein myös, mä leikkasin omenoita sellaisiksi rinkuloiksi ja sitten laitoin roikkumaan seinälle ja odotin, että ne, ja joskus varmaan uunissakin voi kuivattaa, mutta tosi hyviä myös, kuin karkkia. Kuivatetut omenat. Joo, tässä on tosi... Ja verbi kuivattaa. Mm-hmm. Joo, kyllä, kyllä. Ja sitten mitä omenapuille täytyy tehdä, niin täytyy karsia tai leikata oksia tavallisesti kevät-talvella sahalla tai sitten jollakin leikkurilla täytyy karsia oksia, koska ne kasvattavat tosi paljon ylimääräisiä oksia. No vielä viimeinen tehtävä, mielipide. Oletko sitä mieltä, että pihatyöt rentouttavat ja tekevät hyvälle mielelle? Vai oletko sitä mieltä, että pihatyöt ovat raskaita ja taakka omakotiasujalle? Nyt kun olemme keskustelleet, niin tämä on aktiivisena sun mielessä. No, se riippuu ihmisestä, koska joku ihminen pitää
pihatöitä ja puutarhatöitä, ja hänelle tuli hyvä mieli, hyvä olo, kun hän teki se. Mutta jos ihmisellä on tosi iso puutarho, minusta se raskaita. Mutta no, riippuu tilanteista ja ihmisestä. Joo, elämäntilanteesta, ihan varmasti elämäntilanteesta. Joo, joo. Jos puutarha on sama kuin työpaikka, eli puutarhasta tuli raha esimerkiksi. Jos tosi iso puutarha ja sitten on mahdollisuus myydä hedelmiä, omenoita tai perunoita. Joo. No, minusta se on hyvä. Mutta jos ihmisellä on oma työ ja illalla tai viikonloppuna pitää tehdä puutarhatöitä, no, se voi olla raskaita. Ja riippuu koosta, alueen koosta. Joo, pihan koko. Kyllä, pieni piha voi olla ihan kiva tällaisessa tilanteessa, jos on muuta työtä. Et kyllä mä ajattelen myös, että se riippuu tosi paljon elämän tilanteesta. Et jos esimerkiksi mä hoitaisin tuota pihaa oikein hyvin ja huolellisesti, niin mä tekisin sen yöllä silloin, kun mun pitäisi nukkua, niin se ei tuo niin paljon iloa kuin sitten, jos on vapaa-aikaa ja voi hoitaa sitä pihaa ihan ajan kanssa. Hyvä, kiitoksia. Aika meni taas nopeasti ja me kaksi keskustelimme puutarhan hoidosta, mutta tosiaan teema oli ihminen ja lähipiiri ja siihen kuuluu asuminen, niin mä ajattelin, että ihan kiva puhua myös välillä vähän omasta pihasta. Okei, hyvä, kiitoksia. Mä laitan rekordin kiinni.